pyörän saa suistittua sieltä linjaltaan tosiaan sillä painonsiirrolla. Te olette varmasti nähnyt RR-kisoissa, kun jätkät vetää siellä tällä lailla. No koittakaa saada takaisin se tästä nopeasti. Enää ei onnistu. Eli miettikää sitä tilannetta, että joku avaa äkkiä oven teidän eteen. Auton ovi on edessä, sitten on tehtävä nopea väistö. Ainoa, millä sen pyörän saa käännettyä sinne vastakkaiselle kaistalle, on työntämällä. Sitten siellä tulee auto vastaan, pitää päästä äkkiä takaisin. Toisella kädellä äkkiä työtä liike takaisin. Se on nopea se väistö. Mutta tällä, niin siihen menee ikuisuus. Ei onnistu enää. Joo, ja ratakuskit käyttää sitä niin, että ne vie painon sinne sivuun sen takia, että kun ei pysty enää kallistamaan pyörää. Kun ne kallistaa sen ratapyörän sen 40 asteeseen, 43 asteeseen, niin se ei vieläkään käänny, niin ne vie itsensä ja kropan sinne niin kuin tankin tolle puolelle. Avaa vielä jalan, että saa vielä kaiken paino ja vähän vastusta siihen muutukaan. Mutta se, että mä haluttaisin, että se olisi tänään tämmöinen tiedostava liike. Tulee täältä oikeasti käsistä. Ja nyt joudutte käyttämään niitä sisäisiä talven aikana treenattuja vatsalihaksia tähän hommaan. Eli jos teillä on kroppa löysä, niin se on tällaista. Et siellä pitää olla se selkeä tuki täällä, että siellä on se ote, että se ei lähde kumpaankaan suuntaan. Ja sillä te saatte sen tehtyä, että siitä tulee hyvä. Tämä on se, mitä me tullaan varmaan teille näyttämään. Hakekaa täältä se liike, ihan oikeasti. Ja tämä on hauska, että tähän voi treenailla, mutta mekin tehdään sitä, että just tyhjä tie, suora tie, onpas tylsää, niin vähän. Siinä on kiva kruisailla puolelta toiselle tällä lailla. Ja yksi, missä mä toivoisin, että te käyttäisitte tätä, että kun te lähestytte risteysalueita, tai te näette, että tulee sivutie, mistä lähestyy auto. Se, kun me tullaan kohti suoraan sitä autoa kohti, se on se kaikkien motoristien pelko, että se autoilija ei näe meitä. Se tulee sieltä risteyksestä siihen eteen. Ja se voi johtua ihan siitä, että se autoilija ei yksinkertaisesti, se ei vaan näe meitä, koska me tullaan kohti suoraan kohti. A-tolpan takaa esimerkiksi, me katselemme, me tullaan pyörän kanssa samaa tahtia, missä se auton tolppa on niin, että se on koko ajan se pyörä siellä piilossa. Te ette näy tavallaan, vaikka näyttää, että se katsoo suoraan kohti näin, mutta se ei vaan yksinkertaisesti näe, koska me tullaan staattisesti suoraan kohti. Tehkääpäs pientä mutkaa. Ihminen aistii täällä ääreisnäöllä liikkeen paljon paremmin kuin suoraan kohti tulevan kohteen. Joskus ne autoilijat voi miettiä, että nyt tulee känninen moottoripyöräilijä, joka tekee näin. Mutta sillä ei ole mitään merkitystä. Jos sä ajattelet, että tulee känninen moottoripyöräilijä, niin varo ihan varmasti.